Metkut hyvin tuntevaa. Ilves lepäsi eilen ja TPS pelasi raskaan ottelun Helsingin Kiekkoita vastaan. Ei ole koeta nyt juttua koneessa. Jo jäälle mentäessä. Kuitenkin äärimmäisen tärkein peli, että pystyy pelaamaan rentoa peliä, että pystyy se saada liikettä aikaan kunnolla. Me yrittää niin kovasti puskea Tepsin pakkikalustoon kiinni. No kyllä meidän pitää eilisestä tilasta ehdottomasti niin parantaa meidän maaliedusta pelaamista. Se oli erittäin huono. Me oikeastaan sutattiin 3 sarjapistettä siihen ja pelin nopeus on täällä. Tää on pienempi kenttä, niin meidän pitää pystyä nopeammin liikuttaa kiekkoon. Maalittoman avauserän jälkeinen toisessa erässä Ilveksen jarrukentäksi tarkoitetun ykkösen Vesa Viitakoski iski avausmaalin kotijoukkueelle. Raimo Helminen ja Sami Sannella syöttäjinä. Jyrki Lumme pelasi keskialueella huolimattomasti ja TPS pääsi kokeilemaan tasoitusta. Tuukka Rask venyi hienoon torjuntaan. Mutta perään raskassa Lykömädys. Vladimir Sisak tasoitti ottelun. Kolmas erä tarjosi hienoa maalivahtipeliä Rask Ilveksen maalissa ja Hurme TPS:n maalin suulla pitivät erän maalittoman. Jatkoajalla Ilves painoi pelin TPS:n päätyy. Lindgren syösti maalin eteen, Duda kokeili kerran, Hurme torjui, mutta Pasi Petriläinen ehti reboundiin ja ratkaisi ottelun. No 3 vuoteen, kun tekee ensimmäisen maalin, niin se on ihan mukava tunne. Ja voitto maistuu tosi tärkeä voitto. Tässä pelasi hyvin ja löi pari pientä päätyyn, että jouduttiin pakkipäässä aika paljon luistelemaan. Me koitti sitä kautta saada varmaan väsytettyä meitä, mutta hyvin meni meidän kanssa. Ilvekselle, joka oli 3. voitto TPS:stä, jatkoaikamaalilla 2-1. Lahdessa valkopaitaisen sarjajohtajan Oulu Kärppien ilonaiheet jäivät tähän Mikael Brossin tekemään ottelun avausmaaliin. Pelikas iskee vielä avauserässä, kun Patrik Hietman viimeistään kotijoukkueen tasoituksen. Päätöserässä Olli Julkunen tarjoilee maalin takaa Matias Lofille, joka siirtää Lahdessa 2-1 joukkoon. Ja 3-1 voittolukemat pelikanssille iskee tyhjiin Karo Koivunen. Heillä muissa otteluissa voittoihin JYP, Kalpa, Jokerit ja Saipa. Hämeenlinnan Pallokerho voitti Euroopan mestarijoukkueiden turnauksessa Pietarissa myös Sparta Prahan ja eteni lohkovoittajana finaaliin. Loppuottelussa vastassaan huomenna Venäjän mestari Kazan.